Voidaan niinku rehellisesti sanoa, että se nyt ei siihen kisaan vaikuta yhtään, mutta semmoinen niinku vähän niin taikauskoinen rituaali, niin onko sulla semmosia? Jos ei olympiapaikkaa tuu, niin mikä olisi semmoinen hyvä suunnitelma B? Saattaa käydä vähän tämmösiä pikku unohuksia, niin kuin vaikka piikkarit unohtuu kisapäivästä. Kesän kisat jatkuu ja luvassa on pientä maakuntamatkailua, että eka on 1500 metriä täällä Lappeenrannassa ja tästä matkataan sitten suoraan Joensuuhun, missä on 800 metriä. Tervetuloa Lokiin! Aamuverkka tehty ja käytiin tuossa samalla sitten kentällä hakemassa kisakansiosta sitten kilpailunumerot. Kesän eka puolisko oli tosiaan niin intensiivistä olympiapaikan metsästämistä, että sit kun sieltä varmistui se, että sinne olympialaisiin ei päässyt, niin kyllä siinä sen verran tyhjä fiilis tuli, että siinä kyllä kaipasi semmoista henkistä palautumista. Että nyt tässä on kyllä löytynyt semmoinen hyvä niin kuin fiilis tähän loppukauteen vielä, että kunto on kuitenkin niin hyvä, että haluaisi vielä pystyä parantamaan noita ennätyslukemia niin kuin tonni vitosella ja miksei kasillakin, että toivoisi, että saisi semmoisia tosiaan niin kovavauhtisia kisoja. Ja tänään nyt sitten on Lappeenrannassa kyllä yksi hyvä mahdollisuus kovavauhtiselle kisalle, että ennätys nyt on jo itsessäänkin arvokas, mutta sitten voi miettiä myös tulevaisuuden kannalta, kun lähdetään vaikka ensi kesä MM-kisoja varten rakentamaan sitten taas sitä omaa ranking-pistepottia, niin mitä paremmaksi mä saisin sen tällä kaudella sen ennätyksen, niin sitä paremmin se auttaisi mua sitten myös pääsemään semmoisiin hyviin pistekisoihin sitten ensi kaudella. Yleisön suosikki. Kiitoksia kaikille, ketkä äänestitte. Kyllä niin kuin lämmittää kyllä sydäntä toi, että valittiin sitten illan suosikkiurheilijaksi. Että oli jotenkin muutenkin tosi kiva kisata silleen, että yleisö oli kivasti paikalla, vaikka siinä oli vähän sateista keliäkin, niin tuntui, että se yleisö jotenkin eli tosi hienosti mukana ja semmoista niinku, oli paljon kohtaamisia fanien kanssa ja tämmöistä. Itse kisasta silleen, että mä olin vähän silleen, että tässä nyt on riskissä, ettei tuu vauhtikisaa ja se vähän niinku varmistui siitä, siinä callingkeltailtassa sitten, että kun tuntui vähän siltä, että porukka oli vähän niinku sillä mielellä, että he haluaa vaan niinku kisata ihan vaan kisaamisen ilosta sitten. Mäkin olin vaan silleen, no sitten kisataan, että ei se niinku väkisin tuu se vauhtikisa. Suunnitelma oli se, että tänään lähdettiin taistelemaan voitosta, oli sitten vauhtia tai ei. Joe sitten tuli vielä paremmalla kirjalla sitten lopussa ohi, mutta hyvä kisa kuitenkin tuosta saatiin. Mutta huomenna sitten lähdetään tästä kohti Joensuuta. Luokkaretki etenee. Parhaat liikun mitä nyt.
Joensuussa ollaan ja sen verran tulin tähän kentälle, että mä lähden tästä tekemään verryttelyn ja ennen sitä mä käyn sitten vielä Ylen haastattelussa, kun Yle on nyt tekemässä juttua tosta jänisjuoksemisesta, kun ne nyt haastattelee siellä Jan Rudolphia, joka on siis tosi kokenut jänisjuoksija ja sopivasti vielä munkin tämän kauden tonni vitosen kisoista, niin suurimmassa osassa on nimenomaan Jan ollut sitten jäniksenä. Että multa ne sitten kyselee siitä, että mitkä on ne jutut, mitkä tekee niin kuin hyvästä jäniksestä hyvän jäniksen. Ja mä sitä tässä pohdiskelin ja ehkä niin kuin, ykkösjuttuna on totta kai se, että hyvän jäniksen pitää pystyä juoksemaan niitä väliaikoja, mitä siltä on tilattu semmoisella sopivan tasaisella vauhdinjaolla. Vaatii tosi paljon sitä taitoa ja kokemusta siihen, että pystyy juoksemaan niin tarkasti niitä väliaikoja, mitä tilataan. Ja sitten toinen juttu, mikä tekee hyvää jäniksen, on se, että se jänis myös oikeasti kommunikoi niiden kilpailijoiden kanssa silleen. Kilpailijoiden kanssa kommunikoiminen myös voi itsessäänkin luoda sitä henkeä silleen, että hei, tehdään tästä hyvä kovavauhtinen kisa, että sillä niin kuin saa myös luotua sen ilmapiirin siihen, että porukka lähtee siihen seuraamaan sitä jänistä. Se on kisapäivä ja laukku alkaa olla pakattuna ja kohta lähdetään kentälle. Emililläkään on laukku siinä pakattuna. Sanohan nyt joku, mikä on niinku kisapäivässä semmonen niinku, no ei ehkä niinku rutiini, vaan ennen kaikkea semmonen niinku rituaali nimenomaan. Että se ei varsinaisesti, voidaan niinku rehellisesti sanoa, että se nyt ei siihen kisaan vaikuta yhtään, mutta semmonen niinku vähän niinku taikauskoinen rituaali, niin onko sulla semmosia? No kyllä varmaan noi kengät, että kisapäivälle on varattu omat lenkkitoissut sitten verkkaan. Keltaiset, mä juoksin näillä viime kesänä EMissä ja sen jälkeen, niin näillä on aina verkkaviehtissä. Ne on niinku pyhitetty pelkästään verryttelyyn. Joo, muina päivinä näillä ei mene. Mulla on ehkä vielä taikauskoisempi, kun mulla on nää chilisukat, mitkä mä pistän jalkaan sille edellisenä iltana, kun mennään nukkumaan. Että vaikka niinku löytyykin tommosia taikauskoisiakin rituaaleja, niin mä koitan pitää ne silleen, että mikään rituaali ei ole semmoinen, että se niinku olisi pakko tehdä, koska sitten se päivä vielä koittaa, kun mä en pysty vaikka laittamaan noita sukkia jalkaan, että mä unohan ne kotiin tai jotain semmoista, ja sitten se ei saa olla se syy, minkä takia se itsevarmuus siihen kisaan ei löydy. Tällä kaudella mulla on tosiaan painotus ollut aika vahvasti tonni vitosella. Semmoisia vauhtikaseja ei ole tullut silleen juostua, niin tänään on toivottavasti semmoinen, että pystyisi tekemään kasillakin sitten hyvää tulosta. No niin, toive oli päästä vlogiin. Mikä on sellaisia terveisiä laitatte nyt sitten vlogille? Terkkuja kaikille juoksijoille ja urheilijoille. Joo, kaikille juoksijoille laitetaan terveisiä. Kovaa. No miltä se näytti sen kisa? Hyvältä. No niin, oikea vastaus. No, eipä tullut Lappeenrannasta eikä Joensuusta kummastakaan sitten vauhtikisaa, mutta jos Lappeenrannassa mä osasin ennen kisaa jo vähän niin kuin odottaa sitä, että siitä ei vauhtijuoksu todennäköisesti tuu, niin Joensuussa mä kyllä ihan viimeiseen asti ajattelin, että siitä on tulossa hyvä vauhtinen kisa, koska jotenkin se porukka oli vähän niin kuin sen olon, että kaikille kenen kanssa juttelin, niin oli vähän, että joo, että lähdetään vaan niin kuin rohkeasti vaan siihen jäniksen perään ja kokeilemaan kovaa vauhtia. Ja takasuoralla mä luin vähän väärin sen, että mitenkä kenialainen siinä lähti siihen jäniksen perään. Se tavallaan niin kuin lähti seuraamaan jänistä, mutta sitten vaan jättäytyi siitä jäniksen vauhdista sitten pois, että sitten se jänis pääsi karkaamaan ja ärsyttää toi silleen, kun toi meni nyt vähän niinku hukkaan toi jänis tossa, kun oli niinku hyvä jänis, joka juoksee vielä 600 metriä asti, niin nyt me ei sitten vaan yhtään käytetty sitä hyödyksi sitten, että olisi vaan pitänyt itse lähteä rohkeammin vaan siihen suoraan perään. Kova starttilista ja pystyin sieltä kuitenkin sitten ottamaan sen kakkossijan, että siinä mielessä ihan onnistunut kisa.
sitten tulisikin vielä vähän erilainen kisa sitten tähän kohti, että Jesheimissa kun me oltiin alkukesästä Zanin kanssa, niin siinä me ruvettiin sitten ruokapöydässä puhumaan vähän silleen, että onhan se täysin mahdollista, että ei tule sitä paikkaa sinne Pariisin olympialaisiin, niin mitäs me sitten keksittäisiin tähän kesään, että mikä olisi semmoinen hyvä suunnitelma B, ja siinä kohti Zan sitten ehdotti, että haluaisinko mä juosta 2000 metrin kisan. Ja se oli aika hauska ehdotus, koska itsekin on pari kertaa miettinyt silleen, että 2000 metrin Suomen ennätys voisi olla semmoinen, mikä olisi rikottavissa, että sovittiin silleen, että jos ei olympiapaikkaa tuu, niin sitten juostaan 2000 metrin kisa, ja sillä reissulla tässä nyt sitten ollaan. Ja tää kisa nyt järjestyi meillä täältä Sipoosta sitten, että täällä on nuorten aluemestaruuskilpailut, mutta sitten siinä vähän niin kuin tämmöisenä näytöslajina on sitten lisänä tää meidän 2 tonnia sitten, missä yritetään rikkoa Suomen ennätys ja samalla sitten Slovenian ennätys. Suomen ennätys on 5.00, eli tarkoittaa tasan minuutin kierroksia, niin silloin tullaan siihen 5 minuuttiin. Suunnitelma olisi silleen, että lähdettäisiin niinku alkuunsa vetämään niitä tasaisia minuutin kierroksia ja loppukirjalla sen 5 minuutin alle sitten, mutta toi niinku kuulostaa silleen tonnivitosen kuntoon kun vertaa, niin kuulostaa just semmoista, että kyllähän toi niinku tehtävissä on, mutta tosi paha sanoa sille, mitä se lopulla sitten tarkoittaa se viimeinen 500 metriä sitten siihen lisää vielä siihen, koska se on niinku 3, 4, 5 vauhtia tonnin vitosella, mutta lähdetään koittaa. Samu on meillä jäniksenä. Samu vetää tonnin asti. Katsotaan mitä tänään saa aikaan. Olisi tarve 45 koon piikkareille, että jos joku haluaa, jolla on mahdollisuus lainata piikkareita kokoa 45 tätä Zanin 2 tonnin juoksua varten, niin kuuluttamo voi olla yhteydessä, niin katsotaan, saataisiko Zanille vielä kunnon kengät jalkaan tuohon kisaan. Zanille syntyi just eilen toinen lapsi ja siinä sitten lapsen syntymän myötä saattaa käydä vähän tämmösiä pikku unohuksia. Niin kuin vaikka piikkarit unohtuu kisapäivästä. Mulla niin toi voisi tapahtua ihan ilmaista lapsen syntymääkin. Että vaikka tässä on 15 vuotta urheilu, niin on kyllä nyt vaikka mitään ilmoittautumista unohtunut ja muuta. Niin joo, tämä on ihan inhimillistä. Joo, kyllä tää voisi käydä ihan kelle vaan. Voin itsekin kyllä vahvistaa tämän. Well, that was tough. We fell away from the pace like about 2-3 seconds, and Yeah, I take the blame on that. but I saw that we were like about that 3 seconds behind, and I tried to pick it up. I was able to do that like 60 seconds lap, but not faster, so it wasn't the easiest day. The Slovenian national record, at least I made it. Yeah, At least. but yeah, it's okay. Next time for sure. Yeah, next time. It was good effort. This was a small event. Yeah, You were basically yeah, running yeah, alone yeah, then yeah. pretty long, so I think a good effort though still. Yeah, you can see that there is the potential to do it, but it just wasn't today. Yeah. Tough day. Yeah. Kyllä siinä vähän kun meni kärkeen ja yritti lähteä imeen sitä eroa kiinni, mikä siihen tavoiteaikaan oli. Ja tavallaan aina kuuli vaan uudestaan ja uudestaan sen, että 3 sekuntia perässä. Niin kyllä siinä pikkusen se selkäranka kieltämättä katkesi, että ei vaan niin kuin millään saanut sitä. Että jos mä olisin ollut vaikka 2 sekuntia perässä saanut jossain kohti, niin sitten olisi semmoinen, että okei, nyt vauhti kiihtyy, että mä oikeasti saavutan sitä, mutta kun ei yhtään saavuttanut, niin. Mutta juuri tulleen tiedon mukaan Suomen ennätys tästä ei tullut, mutta Keski-Suomen piirinennätys tästä tuli. Kuulemma piirinennätys oli vuodelta 65, eli 59 vuotta vanha piirinennätys sitten rikkoutui tässä ja mentiin nyt sitten Suomen kaikkien aikojen tilastossa 3. että jotain nyt sentään. Ja tosiaan niin kuin sanottiinkin, niin kyllä tässä niin potentiaali siihen olisi ollut, mutta tänään oli vähän vaan vaikeampi päivä sitten, että ei lähtenyt, mutta ehkä vielä joku kerta sitten yrittää uudestaan. Tässä tulee nyt semmoinen 3 viikon tauko kisoista, missä kerkee silleen kunnolla treenaamaankin, ennen kuin sitten seuraavassa vlogissa palataan asiaan kauden viimeisten kisojen tiimoilta. Tässä vaiheessa oikein paljon kiitoksia superthankseista, paina tykkäys, tilaa kanava ja kippari kuittaa.
Mitähän vielä? Ei kai muuta.